Tavallinen nainen Suomen Iisalmesta ja Dubain prinsessa päätyy ystäviksi. Miten se on mahdollista? No, Latifa otti minun yhteyttä joskus 2010 vuoden lopussa ja siihen aikaan mä olin niin aktiivinen capoeiran harrastaja ja Latifa pyysi tosiaan yksityistunteja tässä lajissa ja sitä kautta me sitten tutustuttiin ja alettiin treenaamaan melkein päivittäin ja sitten meistä vaan yhtäkkiä tulikin tosi läheisiä ystäviä. Mitä ajattelit silloin, kun Latifa pyysi sua mukaan toteuttamaan tätä hurjaa pakomatkaa? No, itse asiassa Latifa oli joskus 2016 vuoden kesällä, niin hän avautui minulle kaikista, että mitä hänen siskolleen Shamsalle oli tapahtunut, kun hän oli yrittänyt karata Britanniassa vuonna 2000 ja kuinka Latifa niin kuin tämän seurauksena itsekin pakeni yrittääkseen saada apua siskolleen Shamsalle, niin Latifa avautui noista kaikista asioista ja myös siitä, kuinka hän oli vankeudessa 3,5 vuotta ja häntä oli kidutettu sen aikana. Ja tosiaan tämä jäi mulle niin kuin mieleen ja mä mietin sitä päivittäin. Se oli jotenkin niin semmoinen koskettava ja surullinen uutinen minulle. Et sitten kun kesällä 2017 Latifa pyysi minua auttamaan tässä pakomatkassa, niin mä en empinyt kyllä yhtään, että mä halusin auttaa ihan oikeasti. No mehän lähdettiin Dubaista hyvissä ajoin heti auringon nousun jälkeen, että Latifan kuski tai auton kuljettaja toi hänet sellaiseen kahvilaan ja minulla oli auto odottamassa kulman takana ja sitten me lähdettiin. Se oli Latifalle tosi uusi kokemus. Hän istui ensimmäistä kertaa auton etupenkillä ja me otettiinkin noita selfejä, mitä on varmaan jokainen nähnytkin. Mutta mulle henkilökohtaisesti se pelottavin kohta oli tietenkin se rajan ylitys. Mä olin ihan paniikissa. Mä pelotti ihan kauheasti, kun sitä autoa alettiin tutkimaan ja Latifahan oli piilossa siellä takakontin sisällä olevassa vararengasluukussa. Ja se oli mulle niinku tosi sellainen, mitä mä kelasin jo useita päiviä ennen sitä pakomatkaa. Sitten me oltiin päästy Omanin puolelle, niin sieltä mun ystävä oli meitä auttamassa ja vei meidät niinku kumiveneellä puolimatkaa sinne Nostromolle päin. Et me oltiin joku 15-20 kilometriä ehkä mentiin kumiveneellä ja sitten meitä tultiin hakemaan vesiskoottereilla. Et kyllä se oli niinku tosi hullu päivä, jos sitä vieläkin niinku ajattelee taaksepäin. Tämä pakomatka päättyi sitten dramaattisesti Arabianmerellä. Mitä tapahtui ja miten? No ensi alkuun, kun me päästiin Nostromolle, niin mä olin tietenkin helpottunut, että vähän niin kuin, että mun osuus on tässä tehty. Mutta sitten muutama päivä siellä laivalla olon jälkeen Herve sanoi meille, että hän on nähnyt tutkasta, että meitä seuraa joku laiva. Ja sitten hän meidän yläpuolella alkoi myös lentelemään jotakin pienkoneita. Herve huolestui tosi paljon ja mekin jossakin määrin. Ja siinä vaiheessahan tietenkin oli jo käynyt ilmi, että Herve ei ollut se ammattilainen, mitä hän väitti olevansa ollenkaan, että hän ei ollut edes hommannut lisää polttoainetta sinne alukselle. Mutta sitten 8 päivää sen jälkeen, kun me oltiin lähdetty Dubaista, niin tosiaan sinne laivalle tehtiin rynnäkkö. Eli Intian erikoisjoukot hyökkäsivät sen alukseen ja tulivat tietysti hakemaan Latifaa. Et se oli tosi sellainen, voisin sanoa, että se on yksi pelottavin kokemus, mitä olen ikinä käynyt läpi elämäni aikana. He uhkasivat ampua minun aivoni pihalle ja mulle sanottiin, että kukaan ei tiedä, että sä oot täällä, me voidaan tehdä sulle mitä tahansa ja vaan hävittää nämä todisteet. Ja, se oli kyllä tosi pelottava kokemus. Ja jouduit sitten kiinni otetuksi vankilaolosuhteisiin kuulusteltavaksi. Minkälaisia nämä päivät vai kenties viikot oli siinä? Mä olin siellä yhteensä noin 2,5 viikkoa vankina. Ja ensin kun mä saavuin sinne, niin heti alkoi ne kuulustelut.
mulle tosiaan sanottiin, että mä olen puukottanut Dubain hallitsijaa selkään auttamalla hänen tytärtään pakenemaan. Ja että mä ansaitsisin siitä sitten kuolemantuomion tai elinkautisen vankeuden. Ja taas mulle sanottiin, että kukaan ei tiedä, että sinut on tuotu takaisin Arabiemiraatteihin. Ja siinä vaiheessa mä uskoinkin sen, koska enhän mä tullut minkäänlaisen passin tarkastuksen läpi. Et se oli ehkä siinä se pelottavin. Mutta sitten jossakin vaiheessa se äänikellossa vähän niin kuin muuttui. Et mä en tietenkään tiennyt, että siinä vaiheessa Latifan minun asunnossa kuvaama video ennen pakomatkalle lähtöä oli julkaistu. Ja mäkin olin itse useammassa Ilta-Sanomien lööpissä täällä Suomessa, että minut oli ilmoitettu kadonneeksi ja muuta. En mä tietenkään tiennyt siitä itse ollenkaan, niin kyllä se oli aika niin kuin semmoista epätoivoiset ja niin kuin karmeat oltavat. Mitä tiedät Latifan tilanteesta tällä hetkellä? No mä en kummemmin halua ihan tämänhetkistä tilannetta spekuloida, koska mä en sitä tiedä. Että viime vuoden toukokuussahan ilmestyi paljon kuvia, niin Instagram-kuvia meidän yhteisten tuttavien Instagram-sivuilla. Siinä vaiheessa en tietenkään oikein tiennyt, että mitä ajatellaan niistä kuvista. Mietin, että onko tämä taas joku Dubain hallituksen näitä PR-juttuja, että yrittävät vaan niin kuin tosiaan sotkea tilannetta enemmän. Mutta sitten myöhemmin kesällä mä tapasin Latifan serkun Markuksen, joka oli tavannut Latifan Islannissa. Ja sen perusteella sitten me päätimme tämän kampanjan elokuun alussa. Niin, puhuit tuosta kampanjoinnista. Free Latifa-kampanja oli käynnissä, kunnes tosiaan lopetettiin viime elokuussa. Oliko tavoite saavutettu vai tuntuuko, että jotain jäi kesken? No, sitä on hyvin vaikea itse asiassa sanoa, että tärkeintähän tässä on ollut Latifan vapaus ja tämän asianajafirman, joka häntä edustaa, heidän puolestaan, jotka siis edustavat Latifaa, he ovat sanoneet, että Latifa on vapaa ja hän on päässyt matkustamaan. Itse mä ajattelen tästä asiasta niin, että niin kauan kuin arabinainen on siellä Dubaissa, kuten niin kuin Latifan tilanteessa, tämä vapaus voi olla täysin hetkellistä, että sehän voidaan ottaa sulta koska tahansa poiskin. Et mä uskoisin, että Latifa olisi niin kuin ennemminkin turvassa sen jälkeen, kun hän on muuttanut asumaan jonnekin ulkomaille. Uskotko, että tapaat ystäväsi Latifan vielä joskus? Toivon kyllä, että jonakin päivänä pystymme tapaamaan.